Moi kaikki ja tänään täällä on Nea ja Sofia. Ja tänään me avataan LOL Surprise Dollsit. Mennään videon pariin. Tänään täällä Sofialla on iso pallo ja minulla Nealla on pieni pallo. Aletaan avaamaan näitä LOL-palloja. Nyt me avataan minun pallo ekana. Täältä tuli tämmöinen pallo. Läpinäkyvä pallo. Laitan noin roskat tonne. Ja aloitan avaamaan tästä läpinäkyvää palloa. Haluatko auttaa minua? Okei. Täältä löytyy tämmöisiä pusseja. Ja tarroja myös. Mulla on myös samanlainen. Okei. Ja ohjeet. Ja sitten tämmönen, unohdin tämän nimen, mutta jotakin. Tää lista, missä on nämä kaikki lollit. Laitetaan se tuohon. Ja nyt avataan näitä putteja. Tai pusseja tarkoitin. Ekana täällä tulee kengät. Tämmöiset punaiset kengät. Onpa hienot. Seuraavaksi täällä tulee oi tämmöinen LOL. Sillä on violetit hiukset ja ruskeat silmät. Onpa söpö. Ja seuraavaksi täällä tulee tämmöinen laukku. Ja siinä lukee pins. Ja tämän pienen LOL-dollin nimi on Lil Pins. Ei ihme, kun täällä luki tämmönen pins, kato. Tossa. Tossa se on. Niin onkin. Laitetaan nämä tänne. Nämä kengät myös. Nyt on Sofian LOL-paketin avauksen vuoro. Minä siirrän nämä tästä edestä pois, ettei ne sekoitu tuohon Sofian pakettiin. Hello. Mitäköhän sieltä löytyy? Tässä taitaa olla se koodi. Yes, mulla on tämä. Aitka näyttää kameralle. Semmonen löytyi. Siinä on tuli ja amme. Elikkä relaxing in the hot tub. Okei, sopii mulle. Sitten avataan toinen muovikerros. Tarvitko apua? Sä alat selkaa väärästä kohtaa taas. Tälleen. Tästä tälleen. Helpos. Älä vielä avasta. Täällä on tämmöstä sinistä glitteriä. Sinistä? Tuo oli vahinko. Elikkä täällä tuli sinistä glitteriä.
Nyt aletaan avaamaan tässä paketteja. Jatka vaan. Mikä se pää lähti? Saatko sen pään takas? Aitko näyttää kameralla mitä sait? Wow, onpa se hieno. Juolta niitä. Niin, laitetaan se tähän vaikka. Nyt tämä. Sen paketin vuoro. Seuraavaksi siellä tulee vaatteet. Oo, Onpa noin ihanat. Näytätkö? Mä otan tämän ekkopuolella. Ja näetkö mitä siellä tuli? Tämmöinen mekko. Onko se hame? En mä nyt muista. Sitten vielä tämmöinen hieno paita. Ja paita. Mitä kolmannes tulee? Oo! Juomapullo. Onpa se söpö? Katsokaa. Tämmöinen juomapullo, missä on oransseja tai neon oransseja tähtejä. Onpa söpöjä. Seuraavaksi sieltä tulee tämmönen, mikä pitää tätä LOL dollia ehkä pystyssä. Oota tän avannut. Siellä tulee nämä söpöt kengät. Oi, no luistelukengät, katsokaa. Laitetaan ne tuohon. Onko siellä enempää? Tämä vielä, Sofia. Mitä täällä on? Siellä oli tämmöinen, minkä tää on, laukku, tämmönen vyölaukku, mä en muista sitä nimeä, mut joku sinne päin. Ja nyt laitetaan tälle vaatteet. Tässä on tämmönen Nuken alusta, millä Nukke niinku pysyy pystyssä täällä purkissa, tai pallossa, enkä tojonkaan. Sitten tulee tämmönen juomapullo, mistä tämä Nukke voi juoda vettä. Ja sitten täältä löytyy tämmöinen laukku, minkä voi laittaa Nukelle päälle. Sitten täältä löytyy tämä vihjekoodi. Sitten täällä löytyy vielä nämä Nuken kengät. Ja tämä lista, missä nämä kaikki Nuket on. Käyttöohjeet. Ja sitten vielä tämä Nukke. Ja nyt ajatellaan tälle LOL-Nukelle vaatteet. Joo, aina sattuta noin tää. Onko näin päin? Just noin. Tää näkyy. Ai. Tarvitsetko Sofia apua siinä? Ei. Sillä aikaa sä voit laittaa ne kengät ja minä katson tästä listasta, että mikä hänen nimensä on. Missä mä oon? Se odota. Salet. Missä se on? Figure 8. Ja se Nukke on tämä tässä. Hän on värin vaihtava, eli hän vaihtaa väriä kylmässä tai kuumassa vedessä, en muista. Ja nyt aletaan kokoamaan tätä LOL-Nukkea tänne pallon sisälle. Ekana te tarvitte tämän LOL-Nuken alustan. Pistätte sen tänne reikään, mikä täällä pallossa on. Sitten taitte pistää nämä kengät tälle LOL-Nukelle. Mä ensin aion laittaa nämä kengät tänne alustan sisälle. Valmis. Sitten voi laittaa tämän Nuken tänne kenkiin. Ja sen jälkeen voi laittaa tämän, mikä tämä onkaan, toinen puoli tästä pallosta. Tälleen. Että tämä Nukke niin kun on nyt täällä pallon sisällä. Hello!
minä en aio laittaa tätä kantta tähän Lolnuken palloon. Ja tässähän on hänen laukkunsa kanssa. Tässä on ohjeet, millä nämä tarrat voi kiinnittää tähän kanteen kiinni. Nyt aletaan liimaamaan näitä tarroja tähän kanteen. Voitte itse valita, että minkälaiset tarrat haluatte liimaa, mutta tällä kertaa minä valitsen nämä 3 tarraa. Aloitetaan. Nyt aletaan laittaa porkkana tähän lumipalloon. Ja nämä silmät myös. Olipa sitä hieno. Nyt teissä miltä se näyttää. Tulipa sitä. Ja tuli hieno. Tässä se on. Lopputulos. Nyt on vuorossa tämä iso lolpallo. Ja kun Sofia ei osannut kasata sitä kunnolla, niin minä tulin auttamaan. Ekana pistetään tämä jalustin tänne lolpallon sisään. Sitten voidaan pistää tämä lolnukke tänne myös. Sen jälkeen mitä se on? Tämä jalustin lolpallon pallolle. Tässä. Ja nyt minä en aio kyllä pistää tätä tähän kanneksi. Okei, joo. Pistettiin sitten. Ja nyt me aitaan. Tämä on valmis, mutta vielä yksi asia jäi. Ja tämä on glitteriastia, mihin laitetaan vettä. Ja sitä muuttuu tämmöinen, mikä tämä onkaan, tämmöinen hieno. Ja glitterit niinku leijuu täällä tälleen hienosti. Tää on tämmönen reikä, mistä voi laittaa vettä. Ja sitten näin niinku glitteristä tulee tämmönen hieno, niinku liikkuu täällä. Vähän niinku leijuu. Ja aletaan. Sofia aikoo tehdä sellainen vesihommelin. Tässä. Ala hitaasti, Sofia. Koska muuten ei käy. Se on vähän tiukka, mä tiedän. Tää on sitten tosi vaikea kohta. Se voi laittaa nopeasti sitten. Laita hitaasti. Oho. Onko vähän vaikea? Nyt sä teet liian nopeasti. Kato. Kun tekee liian nopeasti, niin tänne... Mikä tämä on? Tää reikä tulee täyteen. Ei tullut. Okei. Vielä vähän. Anna kun mä... Tää on vaikea kohta. Ei minä! Ei minä. Ei kun niinku... Tää vesi, no niin, sun vuortaus. Se on melkein täynnä. Tässä kohtaa tässä pitää
olla tosi varovainen, koska sitä voi tulla liikaa ja sitten ne kaikki glitterit lähtee tuoda pois. Se voinko mä tehdä tän? Ei, minä. Minä! Nyt se on valmis. Ja tämän korkin voi laittaa tähän kiinni. Sitten sillä voi ravistaa. Miten se tulee vettä jostakin? Ja sen jälkeen se näyttää tämmöiseltä. Ja näin saimme jo LOL-pallon avattua ja videon tehtyä. Jos tykkäsitte videosta ja haluatte nähdä lisää tämmöistä sisältöä, niin painakaa peukkua ja tilatkaa kanavaa. Moikka!